mä muistan vielä, kun me ajettiin mökille päin, pojat istu takapenkillä ja mä käännyin ympäri ja kysyin, että olisiko jotain, mitä te haluaisitte harrastaa. Ja kolme ääntä kuuluu takapenkiltä, että jääkiekkoa. Ja sillä tiellä ollaan nyt tässä 9 vuotta myöhemmin. Onko teillä hammassuojat mukana? Mutta vähän. Ja vesipullo muuten. Hei. Kyllä äiti. Kyllä rouva. Kaikki ajallaan. Tänne kyselee aina, että tuutteko te katsomaan peliä? Tai niin kuin silleen, että tuuttehan te katsomaan. Ne haluaa, että ainakin toistaiseksi vielä saa vanhemmat tulla sinne katsomaan sitä. Ja sitten taas epäonnistumisia, niin tuleehan niitäkin päiviä, että ei aina mene ihan putkeen. Ja siinä me nyt yritetään autossa, kun ne istuu takapenkillä myrtsinä, niin ei mitenkään sitten niinku haukkua, vaan kannustaa sitten siinä, että kyllä se tästä ja seuraavan kerran paremmin. Oliko teillä teepaitoja? Joo, muutama? Mulla on ehkä 5. Mulla on 24 000. Teillä oli nyt kalsarit, teillä oli sukat, teillä oli teepaitoja. Nyt on vähän kiinni. Mitä? Saada mun kassi kiinni. No niin, sä oot valmis. Hyvä. Mäkin oon. Miten mä pärjään ilman teitä? 10 päivää. Edi, herätys. Kun huomaa sen, miten hyvin ne voi siitä urheilusta ja sitten tietenkin heille, ne on saanut paljon uusia kavereita. Ja sitten myöskin me vanhemmat ollaan löydetty sieltä uusia ystäviä ja sitten tulee vähän elämäntapa oikeastaan. Se on kyllä hienoa nähdä, kun pojat osaa kannustaa toisia sekä veljeksiä ja sitten myöskin joukkuekavereita, että se huomaa sen aidon ilon ja muidenkin puolesta, kun joku tekee maalin, että sen ne on oppinut tässä aikojen saatossa, että se ei tarvi aina olla minä itse, joka teen sen maalin ja onnistun, vaan joukkueena saadaan se peli hienosti hoidettua, niin silloin tulee tämä onnistuminen myöskin pojille. Mut sitten eiks niin? Ei hölmöily ja juuri näin. Olkaa reippaita. Moi. Hienoa. Olkaa reippaita. Eiks niin? Mene niin. Hyvää matkaa. Moi. Olkaa reipas. Yeah.